Painijoiden joululoma jää tänä vuonna lyhyeksi, sillä valmistautuminen ensi keväänä Vantaalla painittaviin EM-kisoihin on jo täydessä vauhdissa. Mitaliodotukset ovat MM-kisojen perusteella vahvoilla ja korkealla. Yksi vahvimpia ehdokkaita on Rami Hietaniemi. Hänelle edes joulupukki ei ole liian kova vastus. Painija Rami Hietaniemen syyskuun MM-kisat olivat vedenjakajana miehen uran kannalta, sillä oikean käden kuntoutuksen tulokset hän halusi mittauttaa juuri noissa kisoissa. Mikä asia olisi saattanut katkaista tämän hienon uran? No siinä oli se käsivamma ja siitä monta leikkausta ja siitä toipuminen. Ja käsi on vieläkin semmoisessa puolikunnossa. Mutta niin kuin näki, että pystyy olla siellä MM-kisoissa viies, niin jos se vielä vähän paranee, niin varmasti pystyy nousemaan sinne ykköspalille. Syksyn MM-kisojen viides ja antaa odottaa ensi kevään Vantaan EM-kisoista mitalia. Erityisen tyytyväinen Hietaniemi on nykyisistä uusista painisäännöistä. Siellä päästään nyt miehen kiinni ja nyt hyvitetään heittäjää ja yrityksestä ei näytetä varoituksia anneta. Että nyt on mahtavaa, että se on paini on mahtavan näköistä ja tuntuukin siltä. Harjoitusvastustajista eikä myöskään haastajista tunnu olevan puutetta myöskään näin joulun aikaan. No joulupukki on se siellä. No joulupukki kiertää jo. No, mites se tänne? No, pitäähän sitä testata, kun on EM-kisa keväällä, että onko mies kunnossa. No mennään kokeilemaan. Mennään. Myös joulupukilla oli tässä ottelussa omat mahdollisuutensa. Mutta ottelun edetessä pian pukki huomasi, ettei pelkillä joululahjoilla tällä monskilla pärjää. Ai siellä! Kyllä Rami oli parempi ja kiitos hyvästä ja turvallisesta kyytistä. Hyvää joulua! Kiitoksia pukki. Haluan toivottaa kaikille urheiluruudun katsojille hyvää joulua ja uutta vuotta.